Moikka. Moi. Eli mä oon tänään täällä Julian kanssa. Ja me vastataan teidän lähettämiin Facebookissa noihin kysymyksiin. Niin, ja näitä on jotain parikut, mutta me otetaan joitain pois, koska niitä tuli aika paljon samoja. Miten aloitetaan? Eli eka kysymys on, mikä on sun lempiväri? Tai teidän? No, mulla on ehkä pinkki tai sininen. Mulla on sitten turkoosi, joo, kyllä, ja vihreä. Niin, ne on sellaisia meidän värejä. Joo. Sitten, minkä ikäisiä ootte? Me ollaan kumpikin kolmosluokalla. Joo, eli 9-vuotiaita. Joo, mutta mä täytän 4 kuukauden päästä 10. Eikö? Ja, joo. Ja sitten täytetään ihan kohta 10. Mutta Julia täyttää vähän mun jälkeen. Mä oon sitten vähän vanhempi, mutta kuitenkin samalla luokalla. Sitten, mikä on sun lempieläin? Mulla on koira. Mulla on kissa ja koira ja vähän kaikki. Mutta ehkä eniten mä tykkään koirista, vaikka mä oon itse kyllä kissa, mutta mulla ei mitään hienoa koirapetsiä. Kaikkea. Millä luokalla ootte? No, me ollaan 3B:llä. Niin, mutta me ei sanota kouluun. Ja mehän sanottiin jo se, että me ollaan kolmosella tuolla vähän aiemmin, mutta siis joo, kolmosella ollaan. Kuinka paljon teillä on kavereita? No, mulla on sille ihan niinku aika paljon, kuitenkin jotain 10 tai just sitä kuin normaalisti. Niin ja mulla on kuitenkin Rodokselta on kavereita, kun ollaan käyty siellä. Ja niin, tosi paljon kavereita. Niin, että kyllä ei olla mitään yksinäisiä. Että joo. Niin, mikä on teidän unelmalomakohteet? Mä halusin Teneriffalle. Mä haluaisin uudestaan tonne Rodokselle. Niin, ja sitten mä päähän Viroon ja mä pääsen sinne. Jee, mutta mä en tiedä pääseekö mä koskaan Teneriffalle, mutta ehkä sit joskus isona. Joo. Sitten sun Vuki. Mikä on teidän IR-nimet, eli niin. oikeat nimet? Mä oon Pinja. Mä oon Julia. Kuten siis huomatte varmaan tästä mun kanavan nimestä. Ja sitten niin alussa jo mainittiin. Niin, että sä oot Julia. Ja näin. Sitten minun vuoro. Mitkä puhelimet teillä on? Mä voin näyttää teille. Mulla on Samsung Galaxy toi S3. Mulla on sitten toi iPhone 3, mutta... Missä se on? No, Näytä se. ota hetki. Niin. Okei, se puhelin on sitten tällainen. Eli Julialla on toi iPhone 3. Eli omenapuhelin. Me sanotaan sitä omppupuhelimeksi. Joo. Siis tollainen. Okei, onko teillä sisaruksia? Mulla on 2 siskoa, iso ja pikkusisko. Mulla on sitten 2 veljeä ja ne on tyhmiä ja ne on isoveliä. Joo. Joo, siis meillä on kummallakin siskoja. Tää on siis sisaruksia. Eli lempibiisit. Tuli niinku, kun yhdeltä tyypiltä tuli monta kysymystä, niin mä vastaan niihin. Niin eka on niistä lempibiisit tällä hetkellä. Joo, mä en tiedä kuuletteko te, mutta tämmönen Lady Gagan Do What You Want. Eli tollanen kuva siinä. Joo, mä kirjoitan sen vielä tähän. Joo. Noin. Ja mun sitten... Lempilaulu. Niin, joo. Se on se. Let it go. Let it go. Joo, toi. Niin, se Tollanen. Demi Lovaton. Kyllä te varmaan tiedätte siitä Frozen-leffasta. Joo, sit seuraava kysymys. Eli joo, sit seuraava kysymys. Seuraatteko te mitä sarjaa tällä hetkellä? No, mä en tällä hetkellä seuraa mitään, mutta mä ootan, että uusi Sherlock Holmes alkaisi. Kyllähän sä seuraat uutta päivää. Niin, no joo, uutta päivää kanssa. Joo, me seurataan uutta päivää. Joo, ja Simpsoneita. Joo. Mut siis mä ootan myös, että se Sherlock Holmes se yksi alkaisi. Mut joo, seuraavana lempileffanne. Mulla on ehkä Frozen. Sama. Ja sitten mä tykkään Pirates of the Caribbean ja Avatar ja kaikista tämmöistä. Eiku, siis mun lempileffa Niin. on toi Unna ja Nuuk, se on yksi ihana Niin se on tosi hyvä myös, mutta ehkä Frozen niinku lastenleffoista. Joo. Sitten niinku muistan ehkä Pirates of the Caribbean. Sitten
Toiseksi viimeinen. Niin. Mikä oli unelma ammattinne pienenä? Ollaan vieläkin pieniä. Niin, mut siis kampaaja. Mä halusin pienen olla kampaaja, nyt mä haluan olla eläinlääkäri. Joo, mä halusin olla vähän kaikkea, mutta eniten ehkä se kampaaja. Niin, mä haluttiin olla kaikki kampaajia tommosia. Hehe. Sitten on, mikä on suurin unelmanne? Mä haluaisin, no ehkä just se mennä Teneriffalle tai sitten, että mulla olisi koira. Mun on ehkä se, että mä saisin kissan tai sitten, että mä pääsisin jo sinne Viroon. Joo, mutta tosiaan se koirajuttu ei ehkä voi toteutua vasta isona, koska siis mun iska on allerginen, mutta sitten kun mä muutan omaan kämppään, mä ostan varmaan koiran. Mutta Teneriffalle mä toivon, että mä pääsin pian. Ja sitten mun kaveri saa, kun se pääsee ripiltä, niin koiran. Paitsi se eikä valehtelee. Okei. Siis... Eli Niin, jatkaa. lempiruoka. Mulla on ehdottomasti riisi ja joku nuketti tai joku semmoinen. No, Spagetti. se on lempiväri, no ne tulikin niin, eli se turkoosi tai sinneepi. Sitten on lempikirja. Yksi Isa plus, mä näyttäisin teille. Pikkuinen hetki vain, kun mä etin sen täältä kirjahyllystä, eli se on tämän näköinen. Tällainen hieno kirja. Noin. Mulla on sit, no, mä en oikein Lue. hirveästi, mutta ehkä niin toi Ne soturikissat. Niin. Kyllä, joo, soturikissat. No mä en ole lukenut niitä kauheasti, mutta voi olla varmasti tosi hyviä. Sitten Lempieläin, mutta ne tulikin jo. Joo. Se koira. ja kissa. Ja tollaset. Harrastuksia. Mä harrastan teatteritaidetta, mutta nyt mä en oo siellä käynyt pitkään aikaan, kun... Niin, mä en oo käynyt siellä, mutta mä taas aloitan sen sitten No mä harrastan balettia, sitten pianonsoittoa ja pesäpalloa ja kuoroa ja tollasta. Niin, Julia harrastaa aika paljon, mutta mä en harrasta kuin vaan sitä teatteria. Mä ehkä aloitan jalkapallon ja tanssin. Tai jommakumman. Näin on. Sitten ikä. No mä oon edelleen 9. Ja toi. Joo, siinä ne kaikki olikin tällä kertaa. Sitten, ja tosiaan laittakaa lisää kysymyksiä vaan meille. Ja siis tästä vastausvideo varmaan olikin. Laitapa joku ylös, jos kiinnostaa. Ja tilatkaa. Kyllä, aivan. Kyllä, tilatkaa. Mun kanava. Joo, tilatkaa. Onks mun vuki lukee toi kuvaa? Niin, mutta onks mun vuki lukee? Kiitos, katois. Muista likata ja tilata ja kommentoida.